Tytöt. Ouch. Herätys. Pitää herätä. Miksi minä aikaisin? Vaikka oletkin meillä yötä, niin ei se silti tarkoita, että kouluaamuna nukutaan pommiin. Nukutaan pommiin? Nukuimmeko me pommiin? No emme ihan vielä. Herää! Naru herää! Ai voi! Onko nyt jo aamu? Onpa kirkasta. Miksi laitoit valot päälle? Oi! Minä lämmittelen hetken takanääressä. Ai niin. No sitten lämmittelet, mutta pian lähdemme kouluun. Selvä. Lähdetään sitten kouluun. Hei, muuten kukka. Niin mitä? Sitä vain, että kiitos kun olit meillä yötä. Minä olisi varmaan pelottanut viime yön ukkoni. No, eipäs kestä. Olisinhan minä ollut täällä. No, et sinä kuitenkaan ikinä minua auta. Kukka nukkui minun vieressäni. Mutta sitten vaihdoin sänkyyn. Minun pitää varmaankin soittaa äitille. Okei.